Tommi Ahola, ensimmäinen peli Blue Foxista tällä kaudella, 2 maalia heti ykköskentälle. Tyydyttääkö? No kyllä se voi sanoa, että tyydyttää. Että enemmänkin olisi voitu tehdä, mutta kyllä tämä nyt tällainen alkuun kyllä tyydyttää ihan hyvin. Hieno peli joukkueelta. Sä oot ollut vähän sairaana nyt sekä kesällä että syksyllä ja sä hait vähän kuntoa nyt. Oliko tämä hyvä peli sulle? Joo, kyllä. Siihen nähden, että mä vähän arvuuttelin sitä, että kuinka tuo jalka oikein kestää sitten tätä. Jos 60 minuuttia olisi tasaisissa merkeissä mennyt, niin sinänsä ihan hyvä, että tuossa tuli vähän toi rako vastustajaan. Niin ei tarvinnut sitten painaa ihan niin viimeiseen tippaan asti, niin kyllä tämä sopii aika hyvin tähän ensimmäiseksi peliksi. Oliko helppoa suhtautua joukkueen pelitapaan ja näin poispäin, vai oliko se sama kuin viime vuonna? Miten verrata joukkueet? No joo, oikeastaan oli aika samanlainen kyllä, varsinkin meidän kentällä, niin peli ei hirveästi ole siitä muuttunut, mutta ollaan tuotu sitten ehkä tuommoista, että kun päästiin vähän johtoon, niin lähdettiin karvaa vähän ylempää ja semmoista, että yritetään ainakin tuoda näköjään jotain uuttakin tuonne kentälle, että ja näyttää toimivan, kun sarjakärkenä ollaan. Niin. Kuinka iso ero näet nyt, että olisi tämä ykkösdivarin aika kuitenkin huippuottelu ja liigan välillä? No, kyllähän siinä aika suuri ero silti vielä, niin kuin varsinkin yksilöiden tasolla on aika suuri ero. Että kyllähän divaristakin löytyy hyviä pelaajia, jotka vois liigassakin pelata, mutta kyllä siinä vielä ero on. Ja varsinkin ehkä toi tempopuoli semmonen, niin kuin, niin siinä tulee vielä, että kyllä siellä vähän kovempaa ehkä vielä mennä. Harun on Helsingin till publiken, de tog väl emot dig idag. Mycket bra kaamet. Miten sä tunsitko, että yleisö oli sun takana täällä? Kyllä, oli hieno tulla kentälle, kun kaikki taputti. Ja ainakin tuntui siltä, että joku olisi halunnut, että tuleekin takaisin. Että oli hieno pelata kyllä tänään. Hienoa, Tommi. Toivotaan, että tulee maalia myöskin Raumalla sitten vielä ennen joulua. Ja sitten katsotaan joulun jälkeen, missä pelataan. Kyllä, tehdään näin. Hyvä.